Miksi säännöllinen ateriarytmi on tärkeää aivoille? Erityisen merkittävä tekijä aivojen toiminnan kannalta on verensokeri, eli veren glukoosipitoisuus, sillä glukoosi on aivojen ensisijainen energian lähde. Nopeasti imeytyvät hiilihydraatit, kuten vaalea leipä ja mehu, suuret annokset ja toisaalta myös liian pitkä ateriaväli voivat verensokerin vaihtelun kautta vaikuttaa negatiivisesti vireystilaan ja kognitiiviseen suorituskykyyn. Aamiaisen syöminen edistää aamupäivällä kognitiivisia toimintoja, sillä yön jälkeen aamulla verensokeri on alhaisempi, kun edellisestä ateriasta on pitkä aika. Riittävän iso ja monipuolinen aamiainen myös helpottaa lounaan energiamäärän pitämistä kohtuullisena, mikä auttaa lounaan jälkeisen vireystason putoamisen ehkäisemisessä. Myös välipala auttaa pitämään vireystason hyvänä iltapäivällä. Välipalan väliin jättäminen voikin kostautua energiatason laskuna, jolloin kotiin mennessä voi tulla nälkäkiukku tai väsymys. Päivällinen ja varsinkin iltapala puolestaan ovat tärkeitä hyvän unenlaadun kannalta. Ateriarytmi on yksinkertaisin keino ylläpitää hyvää vireystilaa ja toisaalta se on tärkeä terveellisen ruokavalion ja terveellisten ruokavalintojen pohjana. Lisätietoa Brainhousta löytyy klikkaamalla linkkiä. Kiva kun katsoit videon. Moi moi!